Tällä videolla vierailemme Muotkatunturin erämaassa, sen eteläosassa. Muotkan ruoktu on loistava valinta vaelluksen lähtöpaikaksi. Peltojoen molemmin puolin kulkevat polut johdattavat kulkijat erämaahan. Videolla ihailemme Peltojoen kesäiltaa, Peltojärven yötöntä yötä. Käymme Kuarvikotsalla. Matkalla näemme maisemaa Piekanaäytsiin. Yövymme ylemmän Honkavuoman leiripaikalla. Ja totta kai käynti Peltoaivin huipulla. Ja lopuksi esittelen karun ja kauniin leiripaikan Tuanganuaivin huipulla. Tervetuloa mukaan Muotkalle. Kolmen 4 tunnin kävely autotieltä pitkin Peltojoen rantoja ja erämaan rauha löytyi. Tunturit, kosken kohina ja suopursujen tuoksu. Peltojärven kierros kulkee tunturikoivikossa. Peltoaivi hallitsee maisemaa aluksi, mutta mitä pidemmälle matka etenee, niin Muotkan korkein tunturi, Kuarvikotsa, ottaa maisemassa vallan. Alueen porotokat laiduntavat tunturikoivikoissa. Peltojärven eteläpäädyssä on mielestäni yksi Lapin helmistä. Peltojärven hiekkarannat. Tälle upealle hiekkarannalle aurinko paistaa keskikesällä myös yöllä. Peltojärveltä suunta kohti Kuarvikotsaa. Kuarvikotsa, Kuarvikots tai suomennettuna
käyräkynsi on Muotkan korkein tunturi ja kohoaa 590 metriä merenpinnan yläpuolelle. Olen käynyt huipulla kahdesti. Toinen reissu meni sumussa, mutta ensimmäinen käynti tarjosi upeita tunturimaisemia. Huipulta pohjoiseen päin kulkiessa Piekana äytsi komeilee vasemmalla. Äytsin kautta kulkee myös muotkatuntureiden läpi kulkeva polku. Laskeudun ylemmälle Honkavuomalle ja Gietke passi komeilee pohjoisessa. Honkavuomalla leiripaikkoja riittää ja retkikeittimellä valmistettu pasta carbonara kruunasi illan. Aamulla oli suunta kohti peltotunturia. Peltoaivi tai peltotunturi kohoaa 567 metriä. On mielestäni paras maisemapaikka Muotkalla. Mutta Muotka tarjoaa paljon muutakin. Tuangan vaivi oli koettava paluumatkalla. Tunturin huipulla karu erämaajärvi ja halusin viettää yön siellä. Telttapaikkoja ei ollut kovinkaan monta tarjolla, mutta kaikki olivat vapaana. Kiiruna emo poikasineen kulkivat illalla leirin ohi.
aamukahvit kristallinkirkkaasta vedestä ja lähtiessä kiitin Tuanganuaivin kuningatarta loistavasta leiripaikasta ja jätin heidät jatkamaan kesää. Kiitän myös videon katsojia.